Hän tulee just sinne, minne pitääkin. No niin. Niinhän siinä nyt sitten kävi, että Oho. Nyt kävi tällainen onnettomuus, että kaatui tämä puu tähän katoksen päälle. Aikamoista tuhoa se kyllä tekee, tommonen iso puu. Voi hyvä tavat. Kyllä siinä nyt joo. Semmonen kävi nyt. Että jos mökin päälle tämmönen puu kaatuu vaikka tuulessa, niin tällaista tuhoa siitä nyt sitten tulee. No. Onni onnettomuus, ja tässä nyt on tietysti se, että tähän oli nyt isäntäväen lupa, että tämä mökki on tästä lähdössä pois, ja oli nyt lupa, että tähän saa kokeilla, minkälainen se näkyy sitä tulee, kun se kaatuu se puu. Kyllä se on, jos oikeasti tällainen vahinko jollekin kävisi, niin kyllä se olisi kauhea juttu. Kyllä se läpi menee, että pauke käy. Meinas jo alkaa jännittämään, kun yleensä silloin, kun pitäisi jotakin jännää saada kuvattua videolle, niin aina kaikki epäonnistuu. Mutta satua meni ihan kohdekaat. Siinä on nyt hyvä opetus, älkää kaatako talojen päälle.